No niin, Jouni tässä morjens. Tässä nyt lopulta yhteenvetoa, että mitä tästä niin sanotusta Sofigate-raportista löytyi. Tähän meni aika paljon aikaa. Tämä oli harvinaisen kimurantti. Tässä on 58 sivua. Mutta olennaiset. Tässä oli opettajien ja rehtoreiden kysely 3 eri osa-alueelta. Ensin oli infrastruktuuria, Microsoft punaista, Linux sinistä. Yleisesti ottaen, jos katsoo, niin yhteensä noin puolen arvosanan ero tässä oli Linuxin hyväksi. Tässä ei ollut nyt sinänsä erityisiä huomioita. Aika odotettu tulos ihan niin kuin meillä muualla. Sitten oli palvelun arviointi. Samantyyppinen. Täällä on sanottukin, että ollaan arvosanan verran parempia, mutta täällä löytyikin jo FIBA-ongelma. Täällä on tehty näin kyseminen tai väittäminä on eri mieltä tai samaa mieltä. Ja täällä on 5 kysymystä, joissa samaa mieltä on parempi. Katsoo näitä 5 kysymystä, näiden keskiarvo on noin 4,7. Mikä on siis erittäin hyvä. Täällä jos katsoo näitä, niin Microsoft-vaihtoehdon arvosana on edelleen tuossa on 3,2 välillä. Meillä on noin 1,5 arvosana ero tässä. Varsinainen ongelma on täällä, että alin arvosana on tuossa, pienin arvosana tarkoittaa tässä kysymyksessä parasta. Käytän vähiten aikaa sekalaisiin ongelmiin. Siellä meillä on 1,3, täällä on 2,2, 2,1. Eli nämä on virheellisesti laskettu tässä yhteen arvosanaan ja aiheuttaa tämmöisen vääristymän. Laskee hieman myös tätä Microsoft-arvosanaa. Sen pitäisi olla suunnilleen tossa. Mutta edelleenkin kokonaiskuva tästä ei muutu. Koska tässä ei ole otoksesta erityisiä kommentteja, niin katson tämän jo varsin merkittäväksi eroksi. Yli 4 arvosana keskiarvot on aivan poikkeuksellisia IT-palveluiden tyytyväisyydessä. Nyt ollaan lähellä 5. Huono ei ole toi OTT:n kanssa tässä. Arviointi on väärä, eli tässä pitäisi olla OTT opinsyskynä tuossa skaalalla. Sitten täällä on viimeinen arviointialue, ekosysteemi. Täällä oli samaten 2 kysymystä osa-aluetta, jossa parempi on pienempi arvosana. Nämä kun oikastaisiin, niin täällä syntyisi ihan selkeä ero silloin Linuxin hyödyksi tai hyväksi. Ei valtavaa, mutta vajaata puolta arvosanaa kuitenkin. All right. Eli tällainen nyt omin silmin näytettynä, katsottuna, niin tyytyväisyys. Raportissa on kuitenkin vedetty johtopäätös, että tyytyväisyydessä ei ole merkittävää eroa. Varsinkin kun tämä niin kun käyttöjärjestelmä tukee erittäin hyvin opetuksen tarpeita, on helppokäyttöisiä. Jopa tässä perinteisessä, mikä on sanottu Linuxin heikkoudeksi, eli käytettävissä hyvin myös koulun ulkopuolella, ollaan hyvin lähellä Microsoftin Windows-järjestelmää, niin minusta tollainen johtopäätös, että ei eroa, olisi vaatinut kyllä pikkasen perusteluja. Koska sen johtopäätöksen ei eroa tyytyväisyydessä sen vuoksi, niin on todettu, että hinta sitten ratkaisee. Skipataan tässä aika monta sivua taas välistä.
niin logiikka on, että koska ei tyytyväisyydessä eroa, katsotaan mikä on halvin. Voidaan sitten mennä siihen. Minä olen tähän vähän sutaannut näitä muita. Niin unohtakaa nämä. Täällä on siis kuukausikustannukset, opinsys versus OTT. Nämä on ihan todellisia. Tässä on meiltä tarjous jokaiselle oppilaalle ja opettajalle laite, palvelu, sisältäen kaikki ohjelmat ja tuki ja koulutukset niin kuin nykyisinkin, ja sitten langattoman verkon pyörittäminen. Tarvittaisiin myös se langallinen lähiverkko, se ei meillä kustannuksia lisää. Niin, mitä tästä nyt voi sanoa sitten? Meidän kustannusosuus 120 000 euroa, hieman alle jotain 115 000 euroa versus vastaava paketti ilman yläosaa, joka on molemmissa sama 380 000, niin onhan siinä aika iso ero. Ja ihan tuon keltaisenkin palkin kanssa tämä on 2,5-kertainen tämä ero tässä. Sitten tässä on, eli jos katsoo näin, niin minä havainnollistan mitä